Moi kaikki! Megusta tässä tosi pitkästä aikaa. Ja kun viimeksi kuvasin, mulla oli punainen pää, ei oo enää. Nyt on sinitumman punainen. Mut joo, anteeksi, etten oo voinut päivitellä niin missään pitkään aikaan, koska koulu. Mä käännyn koko ajan, koska rakastan pyörivää tuolia. Joo, kuitenkin. Koulukiireitä on ollut tosi paljon ja muuta draamaa, mutta en vaivaa teitä sillä sen enempää. Kiitos, että olette kuitenkin jaksanut odottaa meiltä asioita ja kaikkea. Me ollaan kaikki tosi pahoillamme, ettei olta voitu päivitellä. Joo, tosiaan oltiin Jokerin kanssa eilen lauantaina 7.9. Kuopiossa se 4 tuntia. Wow. Meillä oli hauskaa. Mulla ei ollut oikeastaan rahaa. Mulla oli 20 ruokaa varten. Mutta totuudessa mä ostin sillä jäätelöä ja hiusvärin, joka oli sininen. Niin kuin näette, mä pärjäsin sen myös eilen. Ja mun pää on nyt tän värinen. Mä tykkään tästä paljon. Vaikka paljon sinisempi olisi ollut kiva, mutta kun ei ollut sitä blondia hiusväriä. Eikä mä malttanut odottaa, joten. Mutta ensi kerralla kun mä menen Kuopioon, mä en ostaa toisen samanlaisen. Sitten mulla ostetaan myös se blondausväri, niin mä blondaan sen pääni ja sitten värjään sillä sinisellä. Mä yritän tehdä sen ennen koulukuvauksia, mutta en usko, että onnistuu. Mutta no, se on voi. Kuitenkin se hiusväri, mitä mä käytin, oli Directions. Tää on oikeastaan tosi pieni. Tää on näin pieni. Tää on tosi pieni, mutta tää riitti mun päälle. Tää yksi tällainen. Tää maksoi 9,90. Toisessa kaupassa nää olisi ollut 9,95. Mä säästin 5 senttiä, kun mä ostin sieltä toisesta kaupasta. Vitsi, miten taitava. Tää väri on Lagoon Blue, eli Lagoonin sininen, jos joku ei osaa englantia. Ja Lafinsen Direction Semi-Permanent. Mä en ole varma, mitä Semi-Permanent tarkoittaa, mutta mä uskon, että se on kuitenkin kestoväri, koska joo, en tiedä. Saa luvan olla. Itse asiassa mä sain värjätä mun pään täällä sillä eholla, että tää ei oo permanentti. Tää ei oo kestoväri, mutta tää on kestoväri, joten. Mutta mun äiti ei tiedä siitä, joten. Ilkeää. Ja. Joo. Tässä on suomenkieliset ohjeet täällä. Täällä kun avaa tämän lipan. Hetko. Tää maistuu pahalle. Tässä on nämä suomenkieliset ohjeet. Mä voin lukea ne. Pese hiukset shampoolla ja kuivaa pyyhkeellä. Levitä Directions-ainetta tasaisesti käyttämällä apuna sävytysharjaa, jota mä en käyttänyt. Mä käytin vaan käsiäni. Anna vaikuttaa 15 minuutin ajan. Huudo hiukset hyvin. Älä sekoita Directions-ainetta peroksidiin. Sävyt voivat vaihdella valmistajan tuotannon mukaisesti. Joten joo. Äiti sanoi, että tuosta tulee violetti, mutta siitä ei tullut violetti. Siitä tuli sininen ja mä oon tyytyväinen siihen. Ja mikkiähän mulla on. Mä oon aika lähellä kameraa. Joo. Ja Fasessakin kerkesin jo profiilikuvan vaihtaa tänä aamuna. Se on mä en tiedä, se on ehkä vähän huono kuva, koska siinä paistoi aurinko suoraan mun silmiin, joten mun pitää silmiä silleen. Kiva. Ja ensi viikolla me ollaan menossa Jokerin kanssa viikonlopuksi Tampereelle. Me lähdetään täältä Iisalmesta perjantai-iltapäivänä noin 5 maissa, kun äiti tulee töistä. Ja me ollaan sitten se kokonainen viikonloppu siellä, koska Trakon. Eli meidät voi pongata Tampereelta.
Mutta Kuopion reissusta tulee sitten, kunhan Jokeri mies editoi sen videon, niin sitten siitä tulee lisähommaa. Siinä on myös meidän pikkuperjantai-illan pirskeet. Me ei kuvattu paljon. Me ei jaksettu kuvata melkein ollenkaan, mutta joo. Okei, tää video on mennyt about 5 minaa. Mä näen tosta peilistä, kato sille hienosti. Mut joo, mä oon tosi pahoillani, etten oo päivitellyt, mutta tässä kuitenkin nyt oli tää kaunis päivitys. Ja mitä sitten, Drakon juttuja tulee varmaan sitten torstaina. Ja niin, torstaina. Torstaina tulee Drakon päivitys ja sitten kaikkea hienoa. Ja sitten mä kuvaan myös mun omalle Tube-kanavalle Drakonista videon. Ja kaikkea. Niin. Joo, tää on nyt mennyt sen 6 minuuttia. Joten mä alan lopetella. Elikkä anteeksi, että en ole päivitellyt ja kiitos, että olette ollut kärsivällisiä ja pitäkää hauskaa koulussa ja moikka!